Voisikohan ne jotenkin markkinointiin liittyen esim. Suunnitella jotain? Ootko ikinä miettinyt, mitä markkinoinnissa oikein opiskellaan? Moi, mä oon Emma, mä oon 3. vuoden kauppisopiskelija ja mä saan tänne tänään vieraaksi 2 markkinoinnin proffaa. Kiitos, että olette päässeet tänään paikalle. Haluatteko nopea esitellä ittenne? Joo, kiitos. Eli mun nimi on Johanna Frösén ja mä toimin markkinoinnin professorina täällä Aallon Kauppiksella. Ja mulla on itse asiassa sekä pitkä että lyhyt historia itselläni Aallon kanssa. Eli mä oon aikanaan täältä väitellyt ja kaikki tutkintoni tehnyt tänne Aaltoon, mutta sitten olin tuossa välissä 10 vuotta muualla töissä ja nyt sitten pari vuotta sitten palasin kotiin tänne Aaltoon. Kiva olla taas kotona. Joo, kiitos kutsusta. Mä oon Mikko Laukkara, markkinoinnin työelämän professori täällä Aallossa ja väitellyt 2008 Aallosta ja sitten tehnyt vähän muita hommia, mutta nyt pääosin täältä. Yes. Eli me ollaan tosiaan vähän käyty haastattelemassa lukiolaisia. Me halutaan vähän selvittää, että kuinka paljon he oikeasti tietää kauppiksesta ja erityisesti kauppiksen eri pääaineista. Että tuntuu, että se on ollut semmoinen, mistä ei ole niin paljon tietoisuutta. Niin me ollaan tosiaan kuvattu videoita teille, johon te voitte sitten reagoida ja katsoa, että mitä ajatuksia herää ja jos on jotain mahdollisia kysymyksiä, niin sitten niihin voi taas vastailla. Niin voidaan vaikka katsoa ensimmäinen video heti. Matikkaa. Varmaan kaikkea yrityksiä yrityksiin liittyvää asiaa. Analyysiä enemmäkseen. Varmaan jotain niin kuin markkinointiin liittyvää. No, mulla on sellainen olettamus, että ei varmaan mitään ydinfysiikkaa opiskella siellä. Joo. Mitä ajatuksia herää? Ihan valideja näkökulmia. Eli aika paljonhan yrityksiin liittyviä asioita me täällä opiskellaan, mutta tietysti myös muihin organisaatioihin, että ylipäätään semmoista niin kuin organisoitumista ja talouden ilmiöitä ja näin. Ja tuossa joku kivasti mainitsi markkinoinninkin. hyvä homma. Että. Jep, se voi olla sattumalta siinä nyt. Sattumalta valikoitunut tähän, joo. Kyllä. Ja vähemmän sitä ydinfysiikkaa täällä, mutta joo, tosiaan hyviä vastauksia, että täällä opiskellaan sitä, miten organisaatiot ja yritykset toimii miten ne toimii toistensa kanssa markkinoilla yhdessä ja miten ne toimii taas sisäisesti sitten organisoituu ja millä tavalla sitä voidaan sitten kehittää. Siinä on aika hyvin kyllä olivat vastanneet siihen, mitä täällä tehdään. Eli teidän mielestä oli ihan päteviä. Ajan tasalla. No niin, mahtavaa. Seuraava kysymys, mitä me kysyttiin, oli sitten, että onko nämä lukiolaiset itse miettinyt kauppiksen opintoja. Katsotaan, mitä he vastas. Mä oon miettinyt itse kauppista, mutta mä en ole täysin varma vielä, koska mä oon ykkönen, niin mulla on vielä aikaa päättää, mutta kauppis on kyllä mun listoilla. En ole oikein miettinyt kauppista, en ole hirveästi miettinyt näitä asioita. Anna sen sitten tulla itsekseen, että ehkä mä joskus löydän sen oikean. No, mä oon oikeastaan miettinyt mennä kauppatieteeseen, mutta mä en tiedä vielä. Mäkin oon miettinyt kauppatieteet, mutta musta tuntuu, että se ei vaan mun juttu. Mutta mä oon miettinyt myös teatterikorkeakoulua lääkistä oikein. Mä oon miettinyt niinku kaikkea. Sama täällä. Eli paljon on kaikenlaista. Kuulostaako teidän mielestä siltä, että on kauppis ihan selkeänä? Tai että kiinnostaa lukiolaisia? No kiva, että monilla oli ainakin harkintalistalla mukana. Että tietysti kauppiksen etuhan on se, että oikeastaan kaikissa organisaatioissa tarvitaan niin kuin kaupallista osaamista. Että sinänsä suuntautumisvaihtoehdot valmistumisen jälkeen aika laajat. Niin tietysti vaikka ei nyt olisikaan semmoista niin kuin ihan tarkkaa kuvaa siitä, mitä aikoo isona tehdä, niin täältä saa aika hyvät eväät aika monenlaisiin uramahdollisuuksiin. Mun mielestä se oli hyvä, että siinä osa sanoi, että ei ole hirveästi vielä miettinyt tai ei tiedä tai ei ole stressannut aiheesta. Ei sit myöskään ehkä kannata ottaa ihan niin paljon paineita, että voi päätyä monenlaisiin kiinnostaviin hommiin sitten siitä riippumatta, että missä opiskelee. Tai kauppis on yksi väylä päätyy mielenkiintoisiin työtehtäviin tai mielenkiintoisiin hommiin sitten myöhemmin, mutta varmasti on monta muutakin. Jep, ja mun mielestä on ihanaa, että on miettinyt oikeista ja lääkistä ja teatterikorkeakoulua. Että on niin kaikki mahdollisuudet on vielä mielessä. Niin. Mutta kuitenkin se kauppis on siellä. Että. Niin, ja kai se nyt tärkeintä on löytää se oma juttu, että joko kauppis tai mikä se sitten kullekin on, mutta seurata sydäntään. Juuri näin. Jes, voidaan siirtyä 3. videoon. Ja siinä me ollaan sitten siirrytty jo markkinointiin, eli teidän alaan. Ja me ollaan kysytty nyt ihan vaan mielikuvia. Me ei haluttu ihan pommittaa, että no mitä markkinointi on teidän mielestä ja tälleen, vaan me ollaan kysytty, että mitä teille tulee mieleen.
markkinoinnista? No varmaan markkinoidaan jotain tuotetta. Media. Mainostus. Mainostetaan ja yritetään tuoda sitä yritystä tai mitä ikinäkään esille ja viestiä, että me tehdään tämmöistä ja sillä yritetään saada sitä yrityksen tuottoa kasvamaan. Mitä ajatuksia herättää? Ja hyviä vastauksia tuossa, varsinkin tämä viimeinen, missä niin peilattiin markkinoinnin tavoitteita sit sinne koko liiketoiminnan tavoitteisiin, niin lämmitti sydäntä, mutta se tietysti, niin kuin tässäkin tuli esiin, niin aika usein markkinointi mielletään aika kapeasti pelkästään niin kuin mainontaan ja markkinointiviestintään liittyväksi asiaksi, mutta kyllä meillä oikeastaan peruskurssilla käydään läpi sit se, että markkinointi on paljon muutakin ja siihen liittyy myös paljon semmoista niin kuin strategisempaa, mikä ei välttämättä kuluttajalle sillä tavalla arjessa yhtä vahvasti näy, mutta mikä siellä taustalla kuitenkin vaikuttaa isolla tavalla, että kaikki semmoinen asiakaslähtöinen ajattelu ja millä tavalla se näkyy sitten esimerkiksi tuotekehityksessä tai jakelujen ratkaisuissa tai ylipäätään niin kuin siinä koko liiketoiminnassa, niin ne on semmoisia markkinoinnin osa-alueita, jotka ehkä sitten tulee enemmän tutuksi opintojen myötä, mutta ja markkinoinnissa mietitään myöskin paljon eettisiä kysymyksiä, että onko oikein kannustaa ihmisiä ostamaan tiettyä tuotetta ja palvelua ja mitä liittyy siihen ja voidaanko heidän päätöksentekoa toisaalta sit markkinoinnin keinoin ohjata kohti kestävämpiä valintoja tai kohti sitten muulla tavalla parempia valintoja. Et se ei ole pelkästään sen myynnin maksimointia tai tuottojen maksimointia, vaikka totta kai sitäkin pyritään markkinoinnilla tekemään. Okei. Eli sitten voidaan siirtyä tämmöisiin käytännön kysymyksiin, mitä mulla on täällä. Ja ihan ekana mulla olisi, että mihin me oikein tarvitaan markkinointia? Jaa. Tämä onkin lavea kysymys sinällään. Markkinointia tarvitaan ehkä ensin asiakkaiden tarpeiden ymmärtämiseen ja sen koko liiketoiminnan rakentamiseen sen ymmärryksen ympärille sillä tavalla, että me tuotetaan markkinoille jotain sellaista, mikä aidosti palvelee asiakasta ja asiakkaan tarpeita. Joo, ehkä tämä nyt olisi se lavein ydin. Mutta sitten tietysti markkinointiviestintää tarvitaan siihen, että tuodaan asiakkaiden tietoisuuteen nämä kaikki ratkaisut, mitä ollaan tuomassa markkinoille. Tai sitten, jos tässä nyt tietysti voittoa tavoitteleva organisaation kyseessä, usein fokus on just siinä tuotteiden ja palveluiden rakentamisessa ja tietoon saattamisessa asiakkaille ja houkuttelevaksi tekemisessä, mutta sitten tietysti markkinointia tarvitaan tosiaan hyvin monenlaisissa organisaatioissa, eli myös verottaja esimerkiksi muistuttaa meitä markkinointiviestinnällä täyttämään veroilmoitukset ajallaan, tai Suomen Punainen Risti houkuttelee veronluovuttajia, tai korona-aikaan THL käytti erilaisia markkinoinnin keinoja kannustamaan ihmisiä käyttäytymään halutulla tavalla, muistamaan turvavälit ja käyttämään maskeja ja pesemään kädet oikein ja näin. Et tietysti markkinoinnin keinoja voidaan hyödyntää hirveän monenlaisten tavoitteiden saavuttamiseen. Et se ei sinänsä ole voittaa tavoittelevien yritysten etuoikeus, vaikka se ehkä ensimmäisenä sinne usein liitetäänkin. Organisaatioissa markkinointi on usein sen asiakkaan tai yleisön edustaja myöskin, että isoissa organisaatioissa on paljon ihmisiä, joiden tehtävät liittyy esimerkiksi tuotteiden valmistamiseen tai taloushallintoon tai henkilöstöhallintoon. Markkinoinnin tehtävä on pitää huoli, että siinä organisaatiossa pysyy mielessä se yleisö, jolla sitä tehdään. On se sitten kuluttaja-asiakkaat tai sitten vaikka äänestäjät tai kansalaiset ja ikään kuin edustaa heitä siellä organisaation päätöksenteossa ja tuoda sinne toisaalta sitä ymmärrystä siitä, että tällä tavalla me uskotaan heidän toimivan tai haluavan olla meihin yhteydessä ja tämän tyyppistä toimintaa meidän pitäisi sitten tehdä, jotta se olisi houkuttelevaa tälle yleisölle. Ja kuten Johanna sanoi, että sitä voidaan tehdä sen takia, että saadaan myytyä tuotteita ja palveluita kannattavalla katteella ja hyvällä voitolla, tai sitten, että halutaan saada jotain muuta aikaiseksi, muutoksia käytöksessä tai vaikka suosimaan meitä jossain valinnoissa tai äänestämään meitä, jos me ollaan politiikassa. Ja markkinointi pyrkii tuomalla sitä yleisön ääntä ja ymmärrystä siihen organisaatioon, niin pitämään huolen siitä, että se organisaatio toimii kohti sitä yleisöä, jolle se on olemassa.
Ja varmistamaan, että se toiminta on vaikuttavaa. Eikö vaan? Super. No, mulla on sitten vähän tämmöinen samantyylinen kysymys, mutta vähän erilainen. Eli mihin mainoksia tarvitaan? No, mainosten tavoitteena on niinku viestiä vaikuttavalla tavalla. Et ehkä toi niinku, se niinku markkinoinnin kokonaisuus sitten niinku, se näkyvä osa siitä usein kiteytyy johonkin tämmöiseen mainontaan tai muuhun markkinointiviestintään. Tai se, mikä sinne yleisön suuntaan se tulee näkyväksi ikään kuin. Niin, eli ehkä lukiolaisia voisi kiinnostaa, että mitä eroa oikeastaan mainonnalla ja markkinoinnilla? No mainonta on ehkä se näkyvä osa siitä markkinointiviestinnästä. Et yksi tapa hahmottaa sitä on, että mainonnalla pyritään perinteisesti joko lisäämään sen koko kategorian myyntiä, eli pyritään tuomaan asiakkaille tietoisesti, että on tämmöinen kokonainen tuoteryhmä kuin vaikka pesuaineet, että sun kannattaisi ehkä ostaa näitä pesuaineita, tai se pyritään tietyn tuoteryhmän sisällä lisäämään sitä, että he valitsis meidät sitten tästä, että sä oot menossa ostamaan pesuaineita, meidän pesuaine eroaa näistä muista edukseen tällä tavalla, että se on vaikka ekologisempi tai kestävämpi, halvempi, tehokkaampi, mitä ikinä, jotta sitten sun valinta sitten sen ryhmän sisällä kohdistuisi juuri meidän tuotteisiin. Eli joko pyritään tuomaan sulle yleisesti tietoisuuteen siitä, että on tämmöisiä tuotteita tai palveluita olemassa, tai sitten tarkemmin ohjaamaan sitä, että sun valinta päätyisi juurikin meihin sitten sen joukon sisällä. Tai sitten ylipäätään vaikuttaa käyttäytymiseen. Että tosiaan tämä nyt tuli niinku yritysten kontekstista, mutta niinku mainonnallakin voidaan niinku just viestiä niinku paitsi tuotteen tai palvelun niinku olemassaolosta ja hyödyistä, niin myös sit esimerkiksi arvoista tai tavoitteista, mitä niinku jollain organisaatiolla tai henkilöllä on, mitä sit halutaan niinku jollekin tietylle yleisölle välittää. Eli on niinku tärkeää ymmärtää, että markkinointi ei ole vaan sitä, että yritetään pakolla myydä enemmän, tehdä enemmän tuottoa aina, vaan että siinä on näitä muitakin puolia. No, aina on ehkä hurja sana tuossa, että sanotaan, että mun mielestä pakko on aika huono driveri markkinoinnissa oikeastaan ikinä, että se lähtökohta pitäisi aina olla siinä, että niinku ymmärretään se kohderyhmä ja niinku, mitä he niinku tavoittelee ja mikä heille on arvokasta ja sitten lähdetään niinku rakentaa tosiaan jo sitä omaa tarjoamaa, että ei pelkästään sitä viestinnällistä puolta, vaan jo ihan niin kuin sitä, että mitä me markkinoilla tehdään ja miten me toimitaan, niin sen mukaan, että mikä tämän kohderyhmän niin kuin arvoja ja niin kuin toiveita vastaa ja sitä kautta sitten huomioidaan se, että se on aika semmoinen vanhakantainen mun mielestä lähestymistapa markkinointiin, että nähtäisiin markkinointi semmoisena niin kuin viimeisenä osastona, mikä tavallaan kun ollaan tehty hieno tuote, niin vaan niin kuin tuuppaa sen sinne markkinoille, että kyllä se nykymaailmassa on, jos haluaa niin kuin kilpailukykyinen varsin kilpailuilla markkinoilla olla, niin kyllä se on pakko lähteä jo aika aikaisessa vaiheessa miettimään sitä, että kenelle me ollaan tekemässä ja mitä. Että. Ja sitä, vaikka olisi voittoa tavoitteleva yritys, niin se ei ole pidemmän päälle kovin kestävää, kestävää ekologisesti, mutta kestävää myöskin sun liiketoiminnan kannalta, jos sä mainonnan tai markkinoinnin kautta saat ihmiset ostamaan hetkellisesti sellaisia tuotteita tai palveluita, joita he sitten välttämättä ei pidemmällä aikavälillä sitten tarvitsekaan tai tulee huomanneeksi, että mä olin tässä niin sanotusti mainonnan uhri, että ostin sen, vaikka en sitten myöhemmin tarttenutkaan. Sen ympärille ei pysty rakentamaan kovin pitkää ja kannattavaa yritystoimintaa, että kyllä se voi olla, että sille hetkellisesti saa ihmiset ostamaan tuotteita tai palveluita, joita he ei välttämättä muuten ostaisi, mutta mikään yritys, joka haluaa pidempään olla markkinoilla, niin ei kyllä oikein sen päälle pysty rakentamaan. Kyllä se kannattaa lähteä siitä, että ymmärtää sen asiakkaan tai yleisön oikeat tarpeet ja pyrkii sitten tekemään omasta toiminnasta semmoisen, että se ratkaisee jotain heidän oikeita tarpeita ja sitä kautta sitten markkinointi voi olla keino ymmärtää sitä ja mainonta voi olla keino viestiä sitä, että tämä on se meidän palvelu tai tuote, joka tähän vastaa, mutta sille ei itsessään kannata lähteä synnyttämään sitä kysyntää. Ihan tällainen selventävä kysymys, niin mitä tarkoitaan kohderyhmällä? No nykypäivänä usein niin kuin, markkinointia kannattaa tehdä kohdennetusti, eli niin kuin sama viesti tai sama ratkaisu ei välttämättä ratkaise niin kuin kaikkien
asiakkaiden ongelmia tai ole kaikille niin kuin yhtä lailla tarkoituksenmukainen. Ja silloin jos me lähdetään niin kuin liian yhdenmukaisella tarjoamalla ja viestillä lähestymään koko markkinaa, niin silloin helposti päädytään semmoiseen tilanteeseen, missä me lopulta ei oikein palvella ketään. Että klassinen esimerkki liittyy niin kuin teejuojiin ja miten osa ihmisistä tykkää mieluummin juoda teensä kuumana, kun osa taas preferoi jääteetä. Ja jos me tästä vedetään keskiarvoja ja tarjotaan kaikille kädenlämpöistä, niin se harvoin niin kuin ilahduttaa varsinaisesti ketään. Niin tämä on niin kuin monessa tuotteessa vähän sama, että usein on niin kuin erilaisilla ihmisillä on erilaisia tarpeita. Ja markkinoissa voidaan aina erottaa sit erilaisia ryhmiä sen mukaan, että miten nämä tarpeet niin kuin eroavat toisistaan. Ja kohderyhmällä tarkoitetaan sit sitä yksittäistä ryhmää, jonka tarpeisiin yritys kokee niin kuin parhaalla tavalla pystyvänsä vastaamaan ja jonka yritys sit valitsee markkinointinsa kohteeksi. Superhyviä vastauksia, kiitos. Nämä selkeyttää tosi paljon. No sitten voidaan siirtyä seuraavaan kysymykseen. Eli miksi influenssereiden pitää kirjoittaa postauksiin, että tämä on mainos tai maksettua mainossisältöä? Tässä on kyse vaan tavallaan niin kuin uudenlaisesta mediasta, että silloin me katsotaan niin kuin perinteistä televisiolähetystä ja tulee mainoskatko, niin kenellekään katsojalle ei ole epäselvää, että hei, tämä nyt ei ole enää osa sitä telkkariohjelmaa ja nyt mulle yritetään myydä tätä kissanruokaa. Niin influencerin tapauksessa se on vaikeampi kuluttajan tai katsojan hahmottaa, että missä se ero menee, missä vaiheessa se ihminen suosittelee jotain tuotetta, kun se tykkää siitä ja missä vaiheessa suosittelee sitä, koska se tuotteen valmistaja on maksanut sille. Ja sen takia sitten halutaan, että he ilmoittaa sen, että no tässä tapauksessa tämä mun mielipide voi olla edelleen totta ja validi, mutta kuluttajalla, katsojalla on oikeus tietää, että tässä tapauksessa tähän liittyy myöskin tämmöinen kaupallinen yhteistyö. Sitten seuraava kysymys on tämmöinen käytännöllinen kysymys, että minkä takia jossain ruokakaupoissa tai ylipäätänsä kaupoissa on niin, että alennuksia saa vaan esimerkiksi S-etukortilla tai jollain tämmöisellä? Miksi tämmöisiä ehtoja pitää olla? Jos lähdetään oikein pitkältä tähän vastaukseen, niin yrityksen näkökulmastahan pyritään kahteen asiaan. Pyritään saamaan asiakkaita ja pitämään asiakkaista kiinni. Eli se on kalliimpaa hankkia uusia asiakkaita, kun pitää sun vanhat asiakkaat mukana. Tämmöisten niin kuin erityyppisten asiakasuskollisuuteen painostavien toimenpiteiden, kuten esimerkiksi joku bonuskortti, niin yksi tarkoitus on se, että sä pysyt siellä asiakkaana. Että he ei joudu aina hankkimaan sua ikään kuin takaisin, kun sä lähdet käymään välillä kilpailijalla ja sitten taas sitten joudutaan käyttämään hirveästi rahaa ja aikaa ja vaivaa siihen, että saadaan houkuteltua takaisin meidän asiakkaaksi. Se kortti ikään kuin yksi tarkoitus on se, että se pitää sut siellä asiakkaana. Toinen on se, että sillä pyritään hankkimaan dataa ja tietoa siitä, että minkä tyyppisiä asioita sä ostat, jotta voidaan paremmin ymmärtää sitten, minkä tyyppisiä asioita sulle kannattaisi jatkossa suositella, mitä meidän kannattaisi siellä kaupassa pitää esillä. Et siinä hankitaan myöskin sitä asiakasdataa siitä, että mitä juuri sinä ostat siellä. Ja sitten se, että annetaan alennusta, niin on sitten tapa saada sut käyttämään sitä korttia ja alun perin hankkimaan se kortti myöskin. Et siinä on monta eri niin kuin ulottuvuutta, että pyritään myöskin ihan vaan välillä myymään tiettyjä tuoteryhmiä esimerkiksi, tai me voi olla vaikka joku tuoteerä, joka on vaikka semmoinen, että siinä on viimeinen käyttöpäivä tulossa vastaan, ja me voidaan sitten alennusmyynnin pyrkiä siirtämään sitä sitten mahdollisimman nopeasti sinne sun ostoskoriin, ja silloin voidaan tarjota sitä sitten myöskin niille, joilla ei ole sitä kanta-asiakaskorttia, mutta se kanta-asiakaskortti on sitten osittain siihen lojaalisuuteen ja osittain sitten siihen asiakasdataan. No tästä tälleen samaan teemaan liittyen minua kiinnostaisi tietää, että mikä nyt niin kuin datan rooli markkinoinnissa sit on. Tuntuu, että se on koko ajan kaikkialla data niin markkinoinnissa. Näkyykö se siinä? No se on iso ja kasvava. Mä sanoisin, että toi markkinoinnin analytiikka on niin kuin sillä tavalla omaa aluetta tai niin kuin mun sydäntä lähinnä niin kuin tutkimuksellisesti, niin tämä osuu silleen, että niin kuin omaan kenttään. Mutta joo, ei siis, niin kuin, onhan se datan rooli valtava, että niin kuin nykyaikana meillä kuitenkin on niin kuin valtavat määrät tietoa, mitä ihmiset jättää jälkeensä toimiessaan erityisesti verkkoympäristöissä ihan eri tavalla kuin mihin joskus aikoinaan on ollut niin kuin mahdollisuuskaan päästä kiinni, niin kyllähän se on avannut markkinoille ihan valtavasti uusia mahdollisuuksia myös
analysoida sitä, että mikä ajaa niin kuin meidän asiakkaiden käyttäytymistä ja millä tavalla me pystytään sitten toisaalta niin kuin paremmin palvelemaan meidän asiakkaita. Ja on se isossa roolissa, että kyllä meidän opinnoissakin niin on useampi kurssi, jotka keskittyy markkinoinnin analytiikkaan vähän eri kulmista. Että kyllä se on nykypäivänä semmoinen alue, mitä työnantajatkin niin kuin paljon markkinoilta toivoo, että olisi osaamista myös siellä analyyttisellä puolella. Yes, eli nyt meillä on meidän viimeinen video vuorossa ja me kysyttiin lukiolaiset ihan suoraan, että onko heillä jotain, mitä he haluaisivat kysyä Kauppiksen professoreilta. Joten katsotaan, mitä he ovat kysyneet. Mikä olisi kaikista suositeltavin pääaine? Millaisia vahvuuksia kauppiksessa tarvitaan? Okei. Mä voisin ehkä vastata tuohon niin mun kandiohjelman johtajan roolissa, että mun mielestä pääainevalinnassa niin tärkeintä on se, että seuraa sydäntään ja niin kuin valitsee semmoisen pääaineen, mikä itseä kiinnostaa. Että oikeastaan millä tahansa alueella voi kehittyä huipuksi, jos vaan itsellä on innostusta ja kiinnostusta sitä aihetta kohtaan. Niin tämä on ehkä semmoinen asia, mitä monet stressaa aika paljonkin ja miettii just sitä, että mikä olisi niin kuin se oikea ainevalinta. Mutta meillä ei oikeastaan kauppiksessa semmoisia aineita opeteta, mille ei olisi kysyntää myös käytännön liike-elämässä. Että oikeastaan ihan mikä tahansa ainevalinta niin voi johtaa niin kuin varsin menestyksekkääseen uraan. Että se on enemmän, se menestys sit riippuu siitä, että kuinka paljon on itsellä kiinnostusta ja niin kuin intoa sitä aihetta kohtaan. Että tässä kannattaa seurata sydäntään. Ja kannattaa miettiä sitä oppimista myöskin vähän semmoisena niin kuin elinikäisenä asiana, että totta kai valtaosa siitä, mitä siinä niin kuin, mitä opitaan niin yliopistoaikana, niin totta kai painottuu siihen pääaineeseen. Mutta sitten se, mitä opitaan yliopistouran tai elämän jälkeen, niin totta kai painottuu sitten kaikkeen muuhunkin. Että se pääaine itse asiassa määrittää ehkä enemmän sitä, mikä se on se ensimmäinen työpaikka valmistumisen jälkeen. Se määrittää vähemmän sitä, mikä se on sitten se ura sen ensimmäisen työpaikan jälkeen. Et siinä sitten sitä voi päätyä markkinoinnin pääaine lukeneena, voi päätyä pankkialalle ja rahoitusta lukeneena voi päätyä mainostoimistoon. Et se ei määritä sitten koko uraa ja loppuelämää ehkä ihan niin paljon kuin sitä opiskeluvaiheessa ja varsinkin ehkä ennen opiskeluvaihetta, niin sitä ajattelee, että se on se, mitä mä sitten teen eläkeikään asti ja niin se ei kyllä sitten kumminkaan ole. Ja niin kuin Johanna sanoi, niin riippumatta siitä, minkä pääaineen valitsee, niin kyllähän me nyt tiedetään se, että kauppakorkeakoulusta valmistuneet ihmiset niin tuppaa päätymään mielenkiintoisiin ja usein ihan muutenkin hyviin töihin ja se, että se ehkä se valinta siitä pääaineesta niin on totta kai tärkeä siinä mielessä, että se on aihe, joka kiinnostaa ja johon haluaa sitten paneutua ja mennä vähän syvemmälle, mutta sen tulevan elämän näkökulmasta se pääainevalinta ei ole ehkä ihan niin iso kuin miskä se usein mielletään. Tuossa videossa kysyttiin myös valmiuksista, mitä kauppiksessa tarvitaan, niin kyllä mun mielestä semmoinen niin kuin avoimuus ja kiinnostus maailmaa kohtaan on niin kuin ehkä se kaikista tärkein niin kuin valmius, että no ylipäätään ehkä mistä tahansa opinnoissa, että on niin kuin kiinnostus oppimaan uutta ja niin kuin tutkimaan maailmaa, niin se on ehkä se tärkein, mutta muuten niin tietysti niin kuin, se riippuu vähän pääaineesta, toisessa korostuu enemmän matemaattiset valmiudet kuin jossain muualla taas just tämmöinen niin kuin luovempi ajattelu tai muu, että se nyt oikeastaan hirveän monenlaisilla valmiuksilla täällä voi hyvin pärjätä ja monenlaisille valmiuksille on kysyntää ja niitä myös opintojen aikana kehitetään. Että. Eli siitä he ei tarvitse stressata. Että en stressaisi. Mä seuraisin niin kuin kiinnostusta ja sydäntäni tuossa, että kyllä erilaisia vahvuuksia niin kuin voi sitten hyödyntää kaupallisella alalla eri tavoin ja niin kuin erilaisia urapolkuja. Tosiaan niin kuin kauppiksesta valmistuville tietysti urapolut on ihan valtavan moninaiset, koska kaikissa organisaatioissa tarvitaan kaupallista osaamista, niin kuin vaihtoehdot on monet. Joo, avointa mieltä ja halua oppia ja jonkun verran myöskin totta kai pitää olla valmis sitten tekemään hommia, että eihän tietenkään ihan niin kuin helpolla pääse siinä mielessä, että pitää sitten myöskin olla valmis tekee töitä sen oman opiskelun eteen. Että
ne on mielenkiintoisia aiheita, niin niitä toisaalta mielellään sitten oppii niistä lisää. Taas se innostus. Sillä pääsee aika pitkälle. Näinhän se on. Tälleen loppuun, niin olisiko teillä jotain, mitä te haluaisitte sanoa? Jäikö jotain niin kuin erityistä mieleen tai mitä niin kuin lukiolaisille erityisesti? Mun mielestä ne oli erinomaisia kysymyksiä. Että selvästi oli kiva nähdä, että he olivat miettineet niin kuin, ei ainoastaan kauppakorkeakouluun mahdollisena opiskelupaikkana, mutta myös miettinyt talouden asioita. Ja kumminkin niin paistaa se, että jotta ymmärtää maailmaa ja yhteiskuntaa ja minkä takia asiat menee niin kuin ne menee, niin se osa niistä vastauksista tulee siitä, että ymmärtää millä tavalla talous toimii, millä tavalla yritykset toimii, millä tavalla organisaatiot toimii. Ja se, mä uskon, että Kauppiksessa löytyy vastaus moniin noihin kysymyksiin, mitä heillä oli. Että oikein toivotan heidät kaikki tänne tervetulleeksi. Joo. Ei, ja mukavaa, että Kauppis oli tosiaan monilla niin kuin mielessä myös vaihtoehtona. Tämä on varsin hyvä vaihtoehto monenlaiseen niin kuin uraan sitten. Niin. Ihan viimeinen kysymys. Tämmöinen nopea pitchi, että miksi lukiolaisen kannattaisi hakea markkinointiin? No markkinointi on mun mielestä kans siis, tietysti niinku semmoinen alue, mistä on hyötyä niinku oikeastaan mistä tahansa organisaatioissa, miksei myös ihan niinku omassa elämässäkin. Et, niinku, riippumatta siitä, että päätyykö sitä toimimaan voittoa tavoittelevissa organisaatioissa vai jossain ihan muualla, tai onko se sitten vaan kyse siitä, että miten luodaan itselle se mehukkain Tinder-profiili, niin mun mielestä markkinoinnin niinku malleista ja osaamisesta on hyötyä niinku tosi moneen. Että kyllä monipuolinen ala. Markkinoinnissa yhdistyy, just puhuttu paljon tänään datasta, niin markkinoinnissa yhdistyy mun mielestä niin kuin herkullisella tavalla se semmoinen niin kuin numeropohjainen datatiede ja sitten taas toisaalta semmoinen niin kuin psykologisempi ihmisymmärrys ja syvällisempi käsitys siitä, että minkä takia me ihmisinä toimitaan niin kuin me toimitaan, minkä takia me suositaan tiettyjä valintoja, on ne sitten seurustelukumppanit tai sitten puhuttiin saippuista aiemmin, tai pesuaineista, että minkä takia me tehdään niitä päätöksiä, mitä me tehdään. Ja siihen ei löydy pelkästään vastausta sieltä datasta, mutta ei myöskään pelkästään sitten sieltä ehkä niin kuin kuluttajapsykologiasta, vaan että se vastaus löytyy sitten niiden jostain yhdistelmästä. Ja markkinoinnissa yhdistyy tämmöinen niin kuin kova numeropuoli tämmöiseen niin kuin vähän pehmeämpään ihmisymmärrykseen herkullisella tavalla. Ja mä uskon, että se on monille se syy, miksi ne hakeutuu markkinointiin. Kiitos tuhannesti teille. Kiitos.